Hyvät kuulijat ja katselijat, mietin kerran, että kuinka paljon energiaa menee hukkaan, kun revontulia ei voi hyödyntää. Ja jostain siihen sain vastauksen, että revontulien energian määrä on valtava, joka vastaa lähes 10 000 ydinvoimalaa. Ihmisillä ei ole minkäännäköistä tekniikkaa saada siitä edes pientä murusta, koska nämä revontulet syntyvät hyvin korkealla ja tähän revontuli energiaan ei ole panostettu tutkimuksellakaan oikein kovin paljon. Ja olisiko se ylipäänsä hyödynnettävissä. Mutta hukkaa siinä menee hirveä määrä energiaa. Mitä sitten tulee muita energiamuotoja? Niin hukkaan menee myös paljon tuossa veden aallokossa. Se tuottaisi melko paljon, jos se kaikki hyödynnettäisiin ja tulisi sellaista halpaa tekniikkaa, millä nämä aaltojen liikkeet saataisiin niin kuin jotenkin talteen energiaksi. Sellaisia on tällaisia aaltopatioja. Monessa Pohjanmeren rannikkovaltiossa näitä on, jotka sitten toimivat useimmat sellaisella periaatteella, että nämä patjat ovat niveltyviä ja sitten nämä pumppaavat hydrauliöljyä ja sitten se paine tuodaan joko maahan tai sitten se muodostetaan siellä meren alla. Hydrauliikkapaine muutetaan sähkövirraksi. Tämän on lähes rajaton energia, mutta siinä vaan sellainen, että kulut on ensi alkuun hyvin kalliit. Sen hyödyntämiseen, että se kestää aika kauan ennen kuin se tuottaa itsensä takaisin. Se on vähän sama juttu kuin nämä tuulienergiajutut. Se kestää, en tarkkaan vuosiluku nyt tiedä, koska se tienaa hintansa, mutta se nyt on jonkun verran kyllä alentunut, kun massatuotanto on niin kuin vähän alentanut näitä kustannuksia. Sitten on tämä maalämpöjuttu. Sitä on sitten kyllä ihan riittävästi, mutta sen talteenotto tulee, se on kallis investointi ja se kestää noin, oliko se noin 7-10 vuotta, kun se tuottaa tämän takaisin tämän kustannuksen, rakentamiskustannuksen, ja sitä on kyllä saatavana sitten joka paikassa. Mutta on siinä jonkun verran paikallisia eroja, että joka paikassa tämä kallioperä ei tuota yhtä paljon lämpöä. Mitäs vielä keksittäisiin? No, kaikki joet, isommat joet on padottu, eikä niitä kaikkia padotakaan, ja vesivoima, sitä ei voi lisätä. Mutta toisaalta tätä energian kulutusta voisi muun muassa, pitääkö niiden kaikkien katulamppujen palata yöllä, sitten siitä voisi sammuttaa, että jos on 5 lamppua, niin jättäisi aina
yhden palaamaan, neljä sammutettaisiin. Ja sitten on monta muutakin tämmöistä, että tämä ilmastointilaitteiden lämmönkeruu, siinä olisi yksi kohta, että lämmintä ilmaa menee harakoille, kun päästetään lämpöä ulos ilmastoinnin kautta. Ja tämä lämmin ilma voitaisiin vielä ottaa paremmin talteen lämmönvaihtimen kautta. Ja sitten mitäs vielä? Ja tämä edelleen on siis tämä talojen lämmityksessä tämä vetylämmitys on jossain määrin tulossa, mutta se kestää vielä aika kauan, että se hinta tulee sellaiseksi, että se on niin kuin vähän ihmismäisemmissä lukemissa. Siinä on, käytetään sitä samaa tekniikkaa kuin vetyautoissa, että on vetykenno, joka muuttaa sen sitten, tai polttokenno muuttaa sen sähköksi sen vedyn. Ja sitä on jo ilmeisesti saatavana jo Suomessakin tämmöinen laite, mutta tietääkseni se on aika kallis vekotin. Mutta periaatteessa se on erittäin sillä tavalla kannatettavaa, että se ei tuhoa luontoa ja sitä on sitten saatavana, mutta se juuri tämä vetykennon kallis rakennuskustannus on se pullonkaula. Niin kuin monessa muussakin asiassa, että on, vaikka olisi jo kuinka hyvä idea, niin se käytännössä sen idean loppuun vieminen voi kaatua siihen, että kustannukset nousee liian kalliiksi siihen saatuun hyötyyn nähden. Mutta kyllä se vety sieltä vielä tulee, siitä olen ihan varma. Ja sitten ydinvoimasta sen verran, että sitä säteilemätöntä ydinvoimaa saadaan vielä odottaa pitkän aikaa sellaista, mikä ei tuota tätä haitallista säteilyä. Ja se on tämä, oliko se tämä, muista sitä menetelmää, mutta se tehdään merivedestä tämä saadaan raaka-aine ja sitä on kyllä sitten riittävästi, mutta siinä menee vielä 3-40 vuotta ennen kuin sitä saadaan käyttöön, laajempaan käyttöön. Ja siinä nämä energia-asiat olivatkin nyt sitten tällä kertaa, että monella tapaa tietenkin voitaisiin sitä energiakulutusta säästää muun muassa sellaisella rakennustekniikalla, joka mahdollistaisi pyöreän rakennusmuodon. Se on energiataloudellisin rakennus, olisi pyöreä tämmöinen tornimallinen rakennus tai sitten pallomallinen jompikumpi. Ja myös maanalainen rakentaminen olisi energiataloudellinen, jos vaan pystytään ratkaisemaan nämä kosteusasiat ja nämä asiat siitä, niin energiahävikki on huomattavasti pienempi maan alla kuin maan päälle rakennettu talo. Mutta sanotaan nyt, että tämmöinen pyöreä talo tai pallomallinen talo, missä on koko rakennus, olisi niin kuin tämmöinen uvonmallinen, niin se olisi kaikkien taloudellisin siinä mielessä, että se säteilylämpö ei mene
siis niin helposti hukkaan kuin talossa, jossa on tämmöiset kulmia, on kulmia, niin ne kuluttavat aina enemmän tällainen, mitä enemmän niitä on. Mutta se vaatisi ihmisiltä semmoista asennemuutosta, että se tämmöinen rakennelma hyväksyttäisiin, että se ei ole oikein sovellu luontoon tällainen pyöriä rakennus. Ja se, siinä on sitten omat, että myös se valmistus on kalliimpaa, koska siinä on paljon tehtävää enemmän käsityötä, koska tämmöiset suorat pinnat on helpompi työstää, mutta tämmöinen ympyrämallinen rakennus, niin se tulee kalliimmaksi rakentaa. Joo, ei muuta tällä kertaa.